No niin, ja tervetuloa uuden videon pariin. Meitä puuttuu enää noin 6 tilaajaa, että me saamme tuona fani puheohelivideon tehtyä. Joten nyt kaikki luukut tilaamaan kanavaa, että saadaan fanipuhelimää on korjaamassa sen kännykän vissiin ensi viikolla, jos saadaan 250 tilaajaa. Mutta nyt me mennään pelaamaan. Nyt on, meidän pitää päivittää jotenkin tätä meidän hahmoa.
Ja mehän vietiin tää. No, 10 minuutin kontenttiin. Kuole. Yes. Viimein.
No. Nytten. No, saatiin 10 minuuttia täyteen, vähän ylikin, joten tila kanava alhaalta ja no, nähdään seuraavan videon parissa, joka on toivottavasti fani puhelinvideo. Se oli Vilipäivlog täällä. Laita liike, jos pidit, ja no laita jotain kommenttia, mutta se on Vilipäivlog. Kiit. Tiedät, katsot video ja nähdään ensi videolla. Se on. Moi moi.